Keops. Suuren pyramidin rakennuttajalla Keopsilla oli erittäin vaikutusvaltainen asema eläessään, mutta nykypäivään asti tästä faaraosta ei muiden varhaisdynastioiden faaraiden tapaan ole säilynyt juuri mitään historiallisia tietoja. Keopsin äiti oli Hetefres ja sen isä oli Sneferu. Hänen isoisä oli Djoser. Herodotoksen kirjoitelmissa lukee, että Keops oli diktaattori. Hänellä oli monta poikaa ja yksi niistä oli Kefren, josta tuli seuraava hallitsija. Hänelle tehtiin myös aurinkolaiva, jolla hän matkasi auringonjumalan Raan kanssa. Keopsin pyramidit. Pyramidit ovat yksi maailman seitsemästä ihmeestä. Ne ovat ainoa 7 ihmeestä, jotka ovat säilynyt. Sneferun pojalla Keopsilla oli parhaat edellytykset rakennuttaa Haudeksen vielä suurempi ja korkeampi pyramidi. Välttääkseen uuden katastrofin rakennustöiden aikana hän päätti teettää pyramidin massiiviselle kalliopohjalle, joka löytyi nykyisen Gizan yläpuolelta maisemallisesti hallitsevalta paikalta. Uusi kuninkaan palatsi rakennettiin pyramidialueen itäpuolelle. Näkyvien osien, mattojen ja rakenteen täydellisyys jatkuu. Pyramidin sisällä käytettävä ja kammiojärjestelmän suunnittelussa. Tähän asti oli yritetty selittää, että pyramidin 3 kammiota rakentaessa suunnitelmia muutettiin 3 kertaa. Tällainen ajattelu ei tee oikeutta pyramidin suunnittelijoille. He piirsivät ja toteuttivat ainutlaatuisen rakennelman niin täydellisesti, että oli väärin ajatella heidän rakenteen pyramidin oleellisemman osan, siis hautakammia. Pyramidin rakentamiseen tarvittiin 40 tonnin painoisia kivilohkareita, joita käytettiin tähän mahtavaan pyramidiin, mutta oli se sen arvoista?